Terve! Tänään on vuorossa sellainen video, missä mä kerron, mitä sun sisustus kertoo susta. Oli sulla sitten oma kämppä, oma huone, oma talo, mikä tahansa, niin käydään läpi eri sisustusesineitä, jotka viestii susta asioita. Me ollaan paljon tehty esimerkiksi, mitä vaatteesi kertoo sinusta, jopa mitä naurusi kertoo sinusta. Tänään on vuorossa sisustustarvikkeet. Slogan-taulut. Nämä hyvin geneeriset valkoisella taustalla, yleensä musta fontti, live, love, laugh. Home sweet home. On kyllä pakko sanoa, että sä olet oikea sellainen white girlien filosofi. Sä olet oikeasti sellainen ihminen, joka pohtii asioita. Sä selvästi mietit niinku sitä, että mikä on sun elämässä just tärkeetä. On kyllä ihailtavaa, että meillä löytyy tällaisia filosofeja keskuudesta. Kaikki Ikeasta. Niin kuin joku toinen brändi on joskus sanonut, niin se on vaan tyhmää maksaa liikaa. Ja onhan se kumma, siis Ikeasta sä menet ostaa pöydän, niin se on 2,40 €. Sit sä meet johonkin muuhun liikkeeseen, niin se on silleen 560 €. Okei. Okay. Sulla on yksiö, mutta silti 50-tuumainen telkkari. NRin pelaaminen, mestareitten liigan kattominen ja perusäijäily on se sun juttu. Huonekalut on tietenkin järjestelty sen telkkarin ympärille, että meillä on telkkari, sohva, tuoleja, ehkä ruokapöytä, mutta tärkein on se sohva ja telkkari. Mustavalkoinen sisustus. Sä oot visionääri, minimalisti ja sisustustaiteilija. Vähän niinku kaikki muutkin ihmiset maailmassa. Kellä ei oo mustavalkoispainotteista sisustusta? Joo, ei kukaan nostanut kättä. Joo, selvä. Liitutaulu seinä. Sä oot ala-asteella ja sä vaihtelet tarroja sun kavereitten kanssa. Patja lattialla. Sä oot todella epäilyttävä. Tai sitten sä et ole vaan kerennyt muuttaa siihen sun uuteen kämppään, mutta jos asian laita ei ole se, että sä et ole vaan kerennyt muuttaa, niin en luota suhun ollenkaan. Todennäköisesti sä pidät myös roskasäkeissä sun vaatteita ja todennäköisesti puhut itekses. Valtava kirjahylly. Tää on se sun paremmuutesi ja älykkyytesi temppeli. Muista täyttää se hylly vaan uskottavilla kirjoilla. Olisi nimittäin tosi kiusallista, jos vieraat kävelee sisään ja ensimmäinen asia, mitä ne susta näkee, on ne sun Bertin päiväkirjat, joita on siellä 7 kappaletta. Sauna. Perisuomalainen, uljas ja varakas. Sauna-asunnossa on onnistuminen materialistisessa muodossa. Onneksi olkoon. Koko seinän täyttävä kaupunki tai rantakuva. Sä olit se koulun siistein tyyppi. Sä olit sellainen oikein monen maan kansalainen. Pehmolelut. Jos sä et ole Lilja 7 vuotta, niin on pikkuhiljaa aika siirtyä pois näistä pehmoleluista, ellei sä tietenkin halua olla seuraavassa uutisessa, jossa otsikko on suomalainen addiktoitunut pehmoleluihin. Katso kuvat. Viidakko, eli sulla on vaan paljon kasveja. Sä olit oikea viherpeukalo. Tykkäät puuhastella, positiivari. Todennäköisesti käytät lausahduksia kuten: tärkeintä ei ole voitto, vaan hyvä yritys. Uskokaa unelmiinne. Raha ei tuo onnea. LED-valoilla vilkkuva pelihuone tai pelinurkkaus. Sä oot paikallinen naisten mies. Sut tunnetaan parhaiten nimellä GG Killer 13, vaikka sun oikea nimi onkin Olli. Vinyyli soiti. Sä oot muusikko. Sä olisit varmasti menestynyt rokkitähti nyt, mutta sä päätit sit antaa kuitenkin muille mahdollisuuden ja siirryt kiinteistövälityksen puolelle ja hauskaahan sekin on useimmiten. Vaatteet aina lattialla. Sä oot se tyyppi, jonka äiti aina siivoo kaikki sun jäljet ja kun sä muutat kotoa pois, niin sä käyt vieläkin vanhemmilla pyykkäämässä pyykit. Palkintokaappi. Jos sun sisustukseen kuuluu palkintokaappi. Sä oot joko 40-vuotias mies, joka pröystäilee sen pojan vesipoolomestaruuksilla, tai 40-vuotias mies, joka pröystäilee sen omilla vesipoolomestaruuksilla. Joka tapauksessa vesipoolovoitto on ainut voitto, mikä suun tullaan koskaan liittämään, joten ole ylpeä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kerro, mitä tykkäsit tästä videosta. Kerro, tunnistitko itsesi mistään kohdasta. Ja kavereille, jos tunnistit kaverin. Ja ei muuta kuin erittäin hyvää päivänjatkoa. Moro!